Taistelu suomalaisten sieluista käy jälleen tiukkana, kun valintavuorossa on uusi presidentti. Peli on jälleen härskiä, mutta epäreilua, ja ketkäpä ovat jälleen pääroolissa, kun kansalaisten mielipiteitä muokataan sopivaan malliin. No, mediapä tietenkin. Ei riittänyt, että valtamedia huijasi suomalaiset Euroopan unioniin ja sitten luopumaan omasta valuutastaan. Lisäksi suomalaisille on uskoteltu maapallon lämpiämiseen liittyviä satuja ja tehty turvapaikanhakijoista rikkaus ja voimavara. Mutta ei siinä vielä kaikki. Nyt kun suomalaisten pitäisi valita itselleen uusi johtaja, tiennäyttäjä ja opastaja, niin mitä tekee valtamedia? Lyö kansalaisille silmät täyteen saippua erilaisissa valepaneeleissa. Lisäksi ehdokkaita kohdellaan epäreilusti vaalitenteissä. He eivät saa puhua tärkeiksi katsomistaan asioista. Nimittäin pidettyjä paneeleita valepaneeleiksi siksi, että ne eivät ole mitään oikeita presidenttipaneeleita, koska paneelien seuraaja ei saa niistä irti mitään järkevää. Niissä ei juurikaan keskustella oleellisista asioista, puhumattakaan siitä, että yleisö olisi saanut haastaa osallistujat. Ei ollut oikeaa paneelia Oulussa, ei ollut Tampereella, ei taida olla missään. On vaan valepaneeleita. Katsotaanpa tarkemmin, mitä tapahtui Tampereen yliopistolla perjantaina tammikuun 12. päivänä, kun Yleisradion Tampereen toimitus ja Aamulehti järjestivät tilaisuuden, jossa olivat mukana kaikki presidenttiehdokkaat. Tilaisuus veti ennätysyleisön, mutta saivatko 1500 kuulijaa sitä, mitä tulivat hakemaan? Jos tarkoitus oli vain nähdä ehdokkaat luonnossa, niin se tavoite toteutui 500 ensimmäiseksi saapuneen osalta. Muut joutuivat seuraamaan tilaisuutta videokuvan välityksellä. Jos tarkoitus oli kuulla, mitä mieltä ehdokkaat ovat Suomen tulevaisuuden tärkeistä asioista, niin perjantai-illan olisi voinut käyttää paremmin jäämällä kotisohvalle, sillä kysymyksessä oli valepaneeli. Suomi tarvitsee kunnollisen presidentin, jolla on arvot kohdallaan ja halu korjata asioita. Suomen kuntalaiset, meidän soturien ei sovi ylvästellä teoistamme. Jälkimaailma arvioikoon panoksemme ja punnitkoon sen arvon. Siksi vaalikeskusteluilla on tärkeä osa valintaprosessissa. Nyt on kuitenkin selvästi nähtävissä, että ehdokkaat yritetään tasapäistää ja pelata potti ennakkosuosikille Sauli Niinistölle. Paneelikeskustelu määritellään muun muassa seuraavasti. Paneelikeskustelu on kahden tai useamman henkilön yleisön edessä käymä keskustelu. Keskustelulla on yleensä johtaja, vetäjä tai juontaja, joka jakaa puheenvuoroja panelisteille. Paneelikeskustelulla voidaan muun muassa jakaa tietoa, etsiä ratkaisua ongelmiin tai muokata mielipiteitä. Näin siis teoriassa. Päivän aiheena oli keskustelu vuoden 1918 merkityksestä ja mitenkä kansakunnan jakaantuminen voitaisiin estää. Piti myös selvittää, mitenkä kansalaisyhteiskunta rakennettiin sisällissodan jälkeen ja mitä oppia sisällissodastamme voidaan ottaa tähän päivään. Mielenkiintoisia ja tärkeitä asioita. Tilaisuuden juontaja kertasi aiheet vielä seuraavasti. Yhdessä olemme täällä. Tänään on arvokasta demokratian polttoainetta. Tänään keskitymme arvoihin, luottamukseen ja tulevaisuuteen. Arvot, luottamus ja tulevaisuus. Mihinkä häipyivät aihelistalta ennakkoon markkinoidut teemat vuoden 1918 merkitys ja mitenkä kansakunnan jakaantuminen voitaisiin estää?
Mihin jäi keskustelu siitä, mitä oppia sisällissodastamme voitaisiin ottaa tähän päivään? Tilaisuus oli siis mädätetty. Ei haluttukaan, että keskusteltaisiin kansamme jakautumisesta, sen syistä ja mitä asialle voitaisiin tehdä. Tulossa oli paneeli, jossa ei asiaa puhuttaisi, vaan lässytettäisiin koirista ynnä muusta joutavasta. Valepaneelissa vältettäisiin asioita ja keskityttäisiin estämään keskustelu tärkeistä aiheista. Sen sijaan tuhlattaisiin yleisön aikaa ja pelattaisiin mielikuvilla. Ei tietenkään haluttu puhua, miksi kansa on jakautunut kahtia. Tilanne Suomessa on se, että toiset haluavat, että kansa vaihdetaan ajan mittaan. Toiset haluavat, että Suomi pysyy Suomena. Onhan siinä aihetta kahtia jakautumiseen. Kenen syy sitten kahtia jakautuminen on? Esimerkiksi valepaneelin järjestäjillä on syytä katsoa peiliin. Media ei ole tehnyt työtään ja on antanut päättäjien rakentaa Suomelle turvapaikkaturisteista pommia, joka velkaannuttaa lapsiamme miljardin euron vuosivauhdilla ja johtaa lopulta koko kansan vaihtumiseen. Ei siitä haluta puhua. Iso osa äänestäjistä nukkuu median tuudittamana ruususen unta autuaan tietämättöminä lähestyvästä katastrofista. Kun virheitä ei haluttu tunnustaa, niin niitä ei voida korjatakaan. Suurin osa valepaneelin osallistujista on ollut itse myötävaikuttamassa syntyneeseen tilanteeseen. Heitä ei haluttu laittaa vastuuseen, ikäviä kysymyksiä ei saanut esittää, keskustelu estettiin ja yleisö pidettiin erillään panelisteista. Täydellinen valepaneeli. Seuraavassa joitakin valonpilkahduksia paneelista. Ilman niitä ilta olisi ollut täydellinen katastrofi. Laura Huhtasaari, minkälaisia tunteita tuo äskeinen video herätti? No, itse asiassa aika voimakkaita tunteita. Tässä vähän jopa liikutuin ja katsoin sitä, että kyllähän tällainen sisällissota, että siinä vaiheessa kun kansa kokee, että pitää tarttua aseisiin, että se epäoikeudenmukaisuuden tai joku muu vihanpidon tunne on niin vahva, että ei enää ole muuta kuin tarttua aseisiin ja lähteä naapurin päälle, ehkä sukulaisen päälle, tuttavan päälle, niin se on todella semmoinen asia, mikä herättää tunteita ja pitää ehdottomasti se kaikella tavalla torjua. Tässähän on aina kysymys, että ihmisiä ymmärretään ja heitä kuunnellaan. Minkälaisia tunnelmia ja ajatuksia tuo äsken nähty video herätti? No minä mieluummin kertoisin siitä, mitä minun suvussani tämä 18 tapahtuma ovat olleet esillä. Minun iso setäni, eli isoisäni veli, oli Tammisaaren punavankileirillä. Hän ei osallistunut taisteluun, mutta oli muuten aktiivinen, tuli vangituksi sinne leirille. Minun isoisäni puolestaan, hänkin oli aktiivinen kommunisti, tai en tiedä oliko hän oikeastaan kommunisti, vasemmisto sosialisti. Hänet erotettiin Simon kunnanvaltuustosta kommunistilakien nojalla. Minun isäni ei päässyt suorittamaan asevelvollisuutta vuonna 1929. Sanottiin, että hänellä oli pysyväinen sydänvika. Hän kuitenkin eli 101-vuotiaaksi, hänen sydänään mikään vaivana. Vaan hänellä oli kutsunta asiakirjassa maininta kansalaiskunto 3, joka tarkoitti sitä, että suojeluskuntalaiset olivat luokitelleet hänet epäluotettavaksi sillä perusteella, että isä oli kruunun torppari ja sosialisti. No tämä historia on sitten tullut minun hyvin lähelle. Iso isäni oli loppuun saakka vasemmistolainen SKD:llä, ja hän kyllä äänesti sitten minua, kun tuli ehdottaa. Olin ensimmäistä kertaa ehdokkaana, niin kilpailevien ehdokkaiden kannattajat levittivät pitäjille tietoa, että minä olen kommunisti, että minun isoisäni on johtava kommunisti Simossa ja minä olen epäluotettava henkilö. Että näin pitkälle minun omaan elämään tämä 18
historia ulottuu. Tuo oli tietysti järkyttävä nähdä tämä filmi, ja sehän oli hienosti tehty, että näytetään nykyaikaa ja näitä vanhoja kuvia. Kiitoksia. Juuri tällä tasolla haluamme niin, tänään liikkua. Minulla on kirjoittaa. Koira-ihmisenä mä aina niin kuin tunnustelen vähän niin kuin koiran vaistoa ihmistä. Ja sit kun mä huomasin, että sä oot menettänyt sun rakkaan karvatassun, niin tunsin kyllä niin kuin sydämessäni sen, että ihminen, joka rakastaa koiraa niin paljon, niin ei voi olla paha ihminen sisimmässä. Kiitos, kiitos Merja tosi paljon näistä kauniista sanoista. Pitää vaihtaa päättäjät eikä valuutta. Joten minä haluan palauttaa markan snellmanilaisen kansallisuusaatteen mukaan. Lisäksi haluan itsenäisyyden takaisin. EU:sta meille on lähinnä vain harmia, ja me voimme saavuttaa sen kaiken hyvän, mikä EU:sta on saavutettavana, kun se on kauppaliitto eikä liittovaltio. Lisäksi minä rohkaisisin suomalaisia lähtemään suoran demokratian tielle, kuten Sveitsi. Eli tämmöisen Pohjolan Sveitsin, sen me voisimme ottaa tänne meidän omaan maahamme, ja se suorassa demokratiassa on yksi todella hyvä asia. Siinä joutuu poliittiset päättäjät olemaan koko ajan vähän niin kuin puolella kankulla, koska jos kansa kimpaantuu jostakin päätöksestä, niin he voivat vaatia sen kansanäänestykseen, ja se on sitova. Eikä turhaa Sveitsi ole maailman kilpailukykyisin maa, koska kyllä kansa tietää. Tässä joku sanoi, joskus kirjoitti lehdessä, sanat on tekoja, ja niinhän ne onkin, että presidentillä on mandaatti ja ääni ja puhevalta ja arvovaltaa. Ensin pitää ymmärtää, minkä takia kansa kokee tyytymättömyyttä, minkä takia kansa kokee epäoikeudenmukaisuutta. Ja silloin, kun kansa kokee näitä, niin syntyy populistisia liikkeitä. Ja se populismihan tarkoittaa sitä, että ne ihmiset, jotka eivät saa ääntään kuuluviin syystä tai toisesta, voi olla, että jotkut jopa huutaa tai on hiljaa tai muuten ei tule kuulluksi ja nähdyksi, tai sitten ne ihmiset, jotka saavat kyllä äänteensä kuuluviin, mutta heitä ei kuunnella, lähdetään edelleenkin rajoittamaan sananvapautta, niin sehän vain entisestään kärjistää tilannetta. Mitä presidenttinä tekisit? Konkreettisesti tekisin sitä, että meidän täytyy avoimesti tehdä tilaa sille, että mikä täällä kansaa jakaa, mikä tällä hetkellä on sellainen asia, mitä kansa kokee epäoikeudenmukaisena. Ja ainakin maahanmuutto jakaa tällä hetkellä todella paljon kansaa. Ja kyllä se, että pidetään kaikki mukana, olet siinä maahanmuutosta sitä mieltä, että sitä pitää lisätä tai vähentää, niin meidän pitää kaikki mukana keskustelussa, eikä lähteä halveksimaan täällä toisiamme sen takia, että sun poliittinen mielipide on erilainen kuin minun poliittinen mielipiteeni. Niin sillä tavalla kansa, kun se kokee, että minua kuullaan ja kuunnellaan, niin me päästään aidosti keskustelemaan. Erityisesti pitäisi saada kuulumaan. No, presidenttinä on tehnyt sellaiset moraalikalautusviikot. Nyt jos katsoo tätä systeemiä karannusta, niin täällä on vähän mopedi karannut sinne vatukkoon kuuluisesti, koska meillä Tullin pääjohtaja saa virkarikossyytteen, korkein syyttäjä, syyttäjävirastossa saadaan virkarikossyytteitä. Ollaan vähän niin kuin, että no ei tässä mitään ole tapahtunut, homma jatkuu kuin ennen. Jos tavallinen Talliainen saa virkarikossyytteen tai tuomitaan, niin sehän on kengenkuva tämän puolelle. Eli tavallaan ollaanko samalla viikolla. Se on se iso kysymys, minkä kansalaiset tänä päivänä kysyy meitä päätöksentekijöitä. Eli oikeudenmukaisuus on todella tärkeä arvo minulle. Ja sitten nyt kun mä oon tullut politiikkaan, tai mä lähdin itse asiassa politiikkaan sen takia, kun mulle isänmaallisuus ja itsenäisyys ja vapaus. Vapaus on niin korkea arvo ihmisen elämässä, että sä saat tehdä päätöksiä, voit vaikuttaa omaan kohtalosi itse äänestämällä. Sulla on vapaus olla mieltä, sulla on vapaus puhua. Niin ne on nyt politiikassa sitten minun ykkösarvoni. Millaisissa tilanteissa oikeudenmukaisuudesta on kaikkein vaikeinta pitää kiinni? Kysy siis Laura. Niin ihminenhän on inhimillinen ja sitten ei aina tiedä, että mikä on se paras ratkaisu tähän tilanteeseen ja pystyykö inhimillisenä ihmisenä aina tekemään oikeita päätöksiä.
Eli sellaisessa kohdassa varmasti. Kiitos. Presidentin puhe on aina semmoinen, että siinä valetaan uskoa kansaan ja rohkeutta ja ehkä myös vedotaan jollain tavalla. Halutaan olla siinä, että kansalle tulee sellainen käsitys, että presidentti tietää, mitä se tekee. Se haluaa johtaa tätä kansaa. Se haluaa tätä kansalle parasta. Ja jokaisen suomalaisen hyvinvointi ja turvallisuus on hänen prioriteetti numero yksi. Mutta minä aina ajattelen Suomen etua, niin minä ottaisin tämän viennin. Ja minusta se kyllä presidentin pitää sitä vientiä edistää. Niin minä haluaisin sitä kauppaa. Meillä on jäänmurtajia, meillä on hirveän paljon osaamista. Niin minä sanoisin Trumpille, että meidän pitää saada tämä vienti sillä tavalla, että Suomi saa tänne sitä paljon lisättyä ja tehdään yhteistyötä. Vaikka heillä on Amerikka ensin. Tässä just on ymmärretty muuten Trump tällä tavalla väärin. Hän on bisnesmies. Hän on nimenomaan bisnesmies. Hän sanoo, että hän haluaa vapaata kauppaa, mutta se pitää olla reilua kauppaa. Ja niin halutaan mekin. Ja pienen maan etu on se, että esimerkiksi WTO:ssa vähän ravistellaan niitä pelisääntöjä, koska ne ei tällä hetkellä ole oikeudenmukaisia. Ja minä kannatan oikeudenmukaista kauppaa.